Jos ei ole jo muuten riittävästi kummallista. Aha, tää pari keskittyy syömään täällä kiviä. No niin, se on terveellinen harrastus. No. Voi ettää. Ja revitään toisia hihnasta. Noniin, onko tää nyt joku toinen koti? Kuules, pikkupoika, kivien syöminen ei oo hirveä. Ai se oli ehkä joku muu. Se on just mun kokonen. Tää on cool tyyppi. Cool, täällä on isompi parta kuin meitsillä. Oho, nyt ne laittaa reviä. Tee nopeasti, kun se tottuu silleen, että ne uskaltaa mennä. Kyllä. Nyt ei enää päätä pakota. Ja leikitytäänkin. Pepu, pepu! Pepu, pepu! Hienosti! Tuletteko teki? Tulee! Hienoa! Kilttejä poikia. Oi, Hienosti! Joo, no missä se ruoka nyt on? Kaikki vähän kutittaa, kun ekaa kertaa tämmönen kaulapanna. Sisu sanoi, no niin, joo. Homma on nähty. Ne on aika nähty nää tyypit. Joo. Joo, kaikilla on hirveä rapsut. Mä luulen, että me ruvetaan lähtemään. Me myös.